No niin, hei vaan kaikille. Tuolla jännän äärellä. Tämä on aina mukavaa olla toivottamassa uutta yhtiötä pörssiin, mutta tällä kertaa mä sanoisin, että tämä on kahdesta syystä vähintään erityisen mukavaa. Toinen on se, että nyt mun tietojen mukaan tästä ei ole lähtenyt tiedotetta etukäteen, vaan se tieto oikeasti tulee ulos nyt, toisin kuin yleensä, jolloin se tiedote on lähtenyt aikaisemmin, mutta tärkeämpi syy siihen, että on erityisen mukavaa olla tässä mukana, on se, että nyt on kyseessä yhtiö, joka ainakin jossain vaiheessa heidän missionsa oli tehdä Helsingin pörssistä entistäkin parempi markkinapaikka, ja voin sanoa, että mun arvion mukaan yhtiö on siinä myös hienosti onnistunut, eli jos sijoittajan perusoikeus on tieto ja informaatio, niin tämä yhtiö on tehnyt paljon sen eteen, että sijoittajilla on paremmin tietoa meidän listayhtiöistä. Ja nyt varmasti jo aika moni arvaakin yhtiön, josta on kyse. Eli sen pidemmittä puheitta yhtiö on Inderes, ja seuraavaksi kuullaan yhtiön perustajan ja toimitusjohtajan Mikael Rautasen puhe. Ole hyvä, Mikael. Kiitos, Henrik. Niin, en voisi kuvitella hauskempaa tapaa päättää pörssisijoittajan viikkoa kuin olla nyt tässä kertomassa meidän listautumissuunnitelmista. Alkuun haluan kiittää. Meillä on ollut huikea viikko. Kiitos tapahtumatiimille sekä Flikin että Inderesin porukan osalta ja tietysti Alma Talentin porukalle. Kiitos kaikille yhtiöille, jotka on ollut mukana tässä tapahtumassa ja teille siellä yleisössä. Painakaa siellä ruudulla vaikka sitä sydännappia, jos olette tykänneet viikon sisällöistä. Mä oon 12 vuotta arvioinut muiden pörssiyhtiöiden ja niiden toimitusjohtajien esiintymisiä ja tarinoita, ja nyt on vuoro sitten hypätä toiselle puolelle pöytää. Vaihdoin sen analyytikon puvun firman kollariin. Lähdetään katsomaan, mitä tästä tulee. Inderes, mitä me tehdään? Me ollaan alusta pörssiyhtiöiden ja sijoittajayhteisön välillä. Me yhdistetään pörssiyhtiö ja sijoittajat toisiinsa, ja sen jälkeen meidän tehtävä on laittaa tieto kulkemaan siinä mahdollisimman tehokkaasti. Se tiedon kulun tehokkuuden, sen ongelman ratkominen on se, mitä me tehdään, ja kaikki meidän toiminnot rakentuu lähtökohtaisesti sen ympärille. Tässä alustassa me tuotetaan valtavasti arvoa sekä sinne sijoittajille että pörssiyhtiöille. Ansainta meillä tulee pääasiassa pörssiyhtiöpuolelta. Meillä on valtava hieno asiakaskunta siellä, yli 150 pörssiyhtiötä. Siitä voi olla ylpeä. Alustan toisella puolella meillä on upea aktiivinen käyttäjäyhteisö, yli 64 000 aktiivista rekisteröitynyttä käyttäjää. Tähän lukuun lasketaan pelkästään aktiiviset käyttäjät. Ja meillä on 75 ammattilaista töissä. Analyytikot on tietysti Inderesiltä erityisen tuttuja, mutta meillä on todella laaja kirjo erilaisia ammattilaisia muutenkin. Yhteiskunnallisella tasolla me demokratisoidaan tietoa finanssialalla, jotta kaikilla olisi tiedon puolesta yhtäläiset mahdollisuudet sijoittaa tulevaisuuteen. Jotta kukaan ei jätä sijoittamatta sen takia, että tietoa ei ole saatavilla, tai sijoita ihan vaan mututuntumalla sen takia, että ei ole tietoa. Me tehdään tiedosta läpinäkyvää ja avointa. Me aloitettiin se analyysitoiminnossa. Analyysi oli alun pitäen historiassa hyvin eksklusiivisen ja rajatun joukon etuoikeus. Me luotiin toimintamalli, jolla analyysi tuotiin kaikkien sijoittajien ulottuville. Me analyytikot käytiin yhtiöiden tiedotustilaisuuksissa, ja ne oli suljettuja tapahtumia, missä oli analyytikoita ja salkunhoitajia ja yhtiön johto. Meillä oli eksklusiivinen pääsy sinne. Tänä päivänä ne on verkkolähetyksiä, ne on Inderes TV:ssä, niihin on kaikilla sijoittajilla pääsy, ne on avoimia. Tämä on se, missä me ollaan hyviä, me demokratisoidaan tietoa ja tästä me tykätään. Sijoittajille me tarjotaan laajaa skaalaa eri palveluita. Meillä on Inderes.fi digipalvelu, meillä on sijoitusfoorumi, joka on digitaalinen kohtaamispaikka sijoittajille, analyytikoille ja pörssiyhtiöille. Inderes TV ja tämän tapahtuman kaltaiset erilaiset tapahtumakonseptit. Sijoittajille meidän palvelut on laajalti
maksuttomia ja sellaisena me pyritään ne pitämään tai hyvin matalan kustannuksen takana. Pörssiyhtiöt, me ollaan pörssiyhtiöille kumppani, joiden avulla ne pystyy tekemään tehokasta sijoittajaviestintää. Tässä on meidän päätuotealueita. Tilausanalyysi, meillä on yli 100 pörssiyhtiötä siellä asiakkaana. Osavuosikatsausten verkkolähetykset, jos seuraatte pörssiyhtiön tiedotustilaisuuksia verkosta, Suomessa ne on erittäin suurella todennäköisyydellä meidän tekemiä ja toteuttamia, meidän studioilta monesti. Virtuaaliyhtiökokous autettiin viime keväänä yhtiökokouksissa yli 70 pörssiyhtiötä. Sijoittajasivut palveluna meidän uusimpia lähtöjä, saanut erittäin hyvän vastaanoton, ja virtuaalitapahtumat, mitä meidän tytäryhtiö Flick erityisesti tuottaa. Erilaisia pääomamarkkinatapahtumia, yritystapahtumia. Toki sillä puolella ollaan myös siirtymässä ja varauduttu siirtymään hybridimaailmaan. Me jäsennellään itsemme 3 eri liiketoiminta-alueeseen: analyysi, virtuaalitapahtumat ja IR-ratkaisut. 2 meidän vahvaa tukijalkaa on analyysitoiminto ja virtuaalitapahtumat, meidän tytäryhtiö Flick. IR-ratkaisut on liiketoiminta-alue, joka on muodostunut tähän ihan viime vuosien aikana. Siellä me panostetaan merkittävästi kasvuun ja investoidaan. Analyysi, meillä on valtavan hyvä tiimi siellä ja valtavan hyvä palvelukonsepti syntynyt tilausanalyysin ympärille. Siellä meillä on niin vahva markkina-asema jo Suomessa, että Suomessa kasvu on enemmänkin riippuvainen siitä, että pörssiyhtiöiden lukumäärä kasvaa. Meidän kattavuus on jo niin korkea, mutta näyttäisi, että yhtiöitä tulee listalle lisää. Tänäänkin kuultiin taas yhdestä uudesta. Virtuaalitapahtumapuolella tapahtuma-alan digitalisoituminen ajaa siellä kasvua. Flick oli valtavan hieno yhtiö, kun me yhdistyttiin, ja se yrityskauppa on mennyt kyllä kaikkia odotuksia paremmin. Koronan myötä tietysti tämä digitalisoituminen on kiihtynyt, mutta me uskotaan, että se on myöskin trendi, joka jatkuu. Se on ilahduttavaa nähdä, miten meidän asiakkaat on tunnistanut virtuaalitapahtumien hyödyt yleisölle, tehokkuudelle, kustannuksille ja ympäristölle. IR-ratkaisut, siellä meidän tuotealueita, virtuaaliyhtiökokous, IR-sivustot palveluna ja virtuaalitapahtumaohjelmisto. Tämä lähetys, jonka kautta katsotte tätä tapahtumaa, on meidän huippudevaajien tekemä virtuaalitapahtuma-alusta. Ja itse asiassa tämä studio on meidän ammattilaisten kehittämä studio ja sen ympärille luotu tapahtumakonsepti. Ja tätä tekniikkaa täällä ympärillä operoi meidän porukka. Ja sitten meillä on tietysti Alma Median ja Nordnetin kaltaisia kumppaneita, joiden kanssa me pystytään tekemään tämmöisiä makeita tapahtumia. Se Inderes-resepti meidän ratkaisuissa, millä me erotutaan ja millä me luodaan kaikista eniten arvoa, me yhdistetään huippuasiantuntijatyötä, meidän omia teknologia-alustoja ja meidän sijoittajayhteisöä ja jakelua sinne sijoittajarajapintaan. Me luodaan tarjoamia, jotka yhdistää näitä 3 eri elementtiä, ja silloin kun me luodaan näitä, me ollaan uniikkeja kilpailussa, silloin me tuotetaan kaikista eniten arvoa pörssiyhtiölle ja sinne sijoittajayhteisölle. Me sanotaan sijoittajille, että toimikaa pitkäjänteisesti, älkää juosko pikavoittojen perässä ja uskokaa korkoa korolle -ilmiöön. Me kehitetään meidän liiketoimintaa samojen periaatteiden mukaisesti. Markkinatrendit, mihin me uskotaan ja minkä ympärille meidän strategia rakentuu. Nyt pakko huomauttaa se, että meillä on tällä hetkellä aika hyvä myötätuuli. Tunnistetaan hyvin, että sykli on meille suotuisa. Viritetään meidän purjeet sillä lailla, että saadaan se myötätuuli otettua haltuun, mutta toki varaudutaan jatkuvasti siihen, että tuuli voi hiipua tai se voi kääntyä. Sen takia me rakennetaan liiketoimintamallia, joka perustuu erityisesti jatkuviin palvelukonsepteihin. Yksityissijoittajien määrä kasvaa ja osakesijoittamisen suosio lisääntyy. Siitä on nähty ilahduttavia merkkejä viime vuosina. Nyt nähdään, että pörssilistautuminen vaihtoehtona kasvuyrittäjille myöskin yleistyy. Yrittäjät alkaa Suomessa tunnistaa listautumisen hyödyt, paitsi pääoman keräämisen, myös ne muut hyödyt. Ja kun sinne listalle mennään, niin yleensä siinä on se pointti, että ollaan avoimia ja läpinäkyviä ja panostetaan siihen avoimuuteen. Ja muutenkin me uskotaan, että tämä maailma menee avoimempaan suuntaan. Me ollaan mahdollistamassa sitä muutosta, ja miten se tehdään tehokkaasti hyödyntämällä digitaalisia kanavia, me ollaan myös siinä erittäin hyviä.
Meidän strategia rakentuu tämän Inderes-alustan ympärille. Tässä on hieno verkostovaikutus. Mitä enemmän pörssiyhtiöitä liittyy tähän meidän ekosysteemiin, sitä parempaa palvelua me pystytään tarjoamaan meidän sijoittajayhteisölle. Mitä vahvempi ja sitoutuneempi sijoittajayhteisö meillä on, sitä parempi kumppani me ollaan taas pörssiyhtiölle. Ja tämän ympärille me rakennetaan meidän toimintaa. Me ollaan laajennettu meidän palvelutarjontaa viime vuosina aika merkittävästi ja meidän nykyinen asiakaskunta tarjoaa sitä kautta hyvät edellytykset kasvuun. Siinä asiakaskunnassa me kasvetaan, lisäksi listautujat kasvattaa meidän potentiaalista markkinaa. Meidän yhteisötiimillä on vaatimaton tavoite rakentaa maailman yhteisökeskeisintä palvelua laadusta huolehtien. Meidän liiketoiminta on pitkässä juoksussa aina riippuvainen meidän yhteisöstä ja sen luottamuksesta. Tämä liiketoimintamalli ei toimi ilman sitä. Ja siitä me pidetään kiinni. Ja sitten me jatketaan kurinalaista laajentumista uusiin markkinasegmenteihin, missä me voidaan olla erinomaisia. Meillä on hyvät näytöt siitä, että me otetaan yksi alue haltuun, tehdään se erittäin hyvin ja sen jälkeen laajennutaan seuraavaan segmenttiin. Näkymistä tälle vuodelle tavoitellaan tuommoista noin 12 miljoonan liikevaihtoa. Pidetään samaan aikaan huoli hyvästä kannattavuudesta ja varmistetaan, että pidetään liiketoiminta järkevällä kannattavuustasolla. Meillä on hyvä tasapaino kasvun ja kannattavuuden suhteen. Tänä vuonna meidän kasvu on kokonaan orgaanista. Viime vuonna Flick-yritysosto pikkasen sitä kiihdytti. Vähän pidemmälle katsottaessa, tämä ei ole sprintti, tämä ei ole myöskään maratoni, me ollaan marssilla. Eli meidän tavoite on rakentaa tätä yhtiötä pitkäjänteisesti ja jatkaa tasaista marssia vuodesta toiseen. 30-50% on se kasvun ja kannattavuuden yhteissumma, mihin me pyritään pääsemään. Viime vuosina me ollaan epäonnistuttu tuohon haarukkaan osumisessa. Se on johtunut siitä, että meillä on ollut aivan huikea energia tässä tiimissä. Voitonjakopolitiikka, kasvava voitonjako sekä sisältää osingot ja omien osakkeiden ostot, eli omien ostoja kyllä hyödynnetään, jos me se omistajille nähdään järkeväksi. Sitten vähän vielä pidemmän aikavälin tavoitteita. Me halutaan aidosti rakentaa tätä yhtiötä kestämään aikaa ja pitkään aikaväliin. Nämä on oikeastaan ne vielä haastavammat tavoitteet saavuttaa. Jos me näihin päästään, niin uskon, että nuo numeeriset tavoitteet on verrattain helppoja itse asiassa saavuttaa. Me ollaan aina mieluummin pieni ja erinomainen firma kuin suuri ja keskinkertainen. Me halutaan, että meidät tunnetaan siitä, että me ollaan hyviä siinä, mitä me tehdään, eikä niinkään siinä, että me ollaan jonkun markkinan suurin tai johtavin tai mahtavin. Meillä on 4 arvoa: riippumattomuus, intohimo, laatu ja pitkäikäisyys. Me ei niistä jousteta. Ja me autetaan meidän ihmisiä kasvamaan ammattilaisina yksilöinä. Jos me näistä pidetään kiinni, uskon, että pitkässä juoksussa tämä firma myöskin menestyy. Miksi listalle? Mitä me tavoitellaan? Me halutaan ottaa meidän yhteisö mukaan omistajiksi tälle matkalle. Me halutaan kasvattaa muskeleita tuleviin kasvuinvestointeihin, vahvistaa meidän tunnettuutta sijoittaja- ja pörssiyhtiön rekrytointikohderyhmissä. Ja 4. tavoitteena, tämä on aika kunnianhimoinen, selvittää, voitaisiko me alentaa listautumiskynnystä kasvuyrittäjille standardoimalla tuota listautumisprosessia yhdessä meidän kumppaneiden kanssa. Me ollaan tämän oman projektin kautta käyty aika läpikotaisin läpi se meidän IR-tiimi, talousjohtaja ja meidän kumppanit, perattu aika läpikotaisin auki, mitä se listautumisprosessi menee. Ja alkaa löytyä jo ideoita, että mitä siellä voisi tehdä tehokkaammin ja fiksummin. Ja ollaan päästy jo niitä listautumista pohtiville yrittäjille vähän jakamaankin. Inderesin vahvuudet, jos tähän kiinnostaa lähteä mukaan omistajaksi. Me demokratisoidaan finanssialaa. Meillä on erinomainen, vahva, elinvoimainen sijoittajayhteisö. Se on meidän vahva kilpailuetu. Me ollaan ehkä historiassa oltu firma, jolla on oma yhteisö. Nyt me otetaan askel siihen suuntaan, että me ollaan yhteisö, jolla on oma firma. Meillä on vahvat näytöt siitä, että me tehdään myöskin fiksua bisnestä ja pystytään laajentamaan tätä toimintaa. Ja tässä liiketoimintamallissa on verkostovaikutukset. Tässä oli vasta pintaraapasu meidän toimintaan. Me tullaan kertomaan huomattavasti tarkemmin ja laajemmin meidän liiketoiminnasta ja tästä suunnitellusta listautumisesta myöhemmin. Ja sitten, jos ja kun ollaan listalla, myöskin
kehitetään meidän omaa sijoittajaviestintää meidän sijoittajayhteisön toiveiden pohjalta ja halutaan olla siinä suunnannäyttäjä. Meidän uudet IR-sivut aukesivat ensimmäinen versio tänään, niin sieltä voi lähteä tutustumaan vähän tarkemmin meidän toimintaan. Vielä tärkeät tiedot ja loppuun kiitän teitä mielenkiinnosta ja lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Kiitos esityksestä ja onko sulla aikaa tulla haastatteluun tänne? Ilman muuta. Tervetuloa Mikael Rautanen. Tervetuloa. Vaikka kiireinen toimitusjohtaja onkin. Niin. Ai että mä tykkään noista teidän paidoista. Tosiaan niin yllätys ja ei yllätys. Te muutitte tänä vuonna tuon nimen, siihen tuli perään tuo OIJ, eikö niin? Joo, kyllä. Ja olette myös lausunut, että haluatte pörssi. Onko aikataulusta ollut mitään puhetta aikaisemmin? Ja me tehtiin tämä vähän eri tavalla, eli haluttiin tuoda tämmöinen teaseri jo silloin keväällä tällä OYJ:llä, sitten tämmöinen niin sanottu soft ETF, eli tämmöinen kevyt tiedote siitä, että selvitetään listautumista, ja nyt tuli tämä niin kuin virallinen ETF, ja sitten on vielä se itse listautumisesitteen julkaisu, eli tämä on se niin kuin polku. Yleensähän listautujat, kun ne tulee, niin on kova odotus, että huomenna uusi listautuu, ja sitten tullaan dadaa, ja saattaa olla joku nimi, mitä yleisö ei ole välttämättä koskaan kuullutkaan, tai laajempi yleisö, niin mä ainakin suosisin sitä, että listautujat alkaa jo hyvissä ajoin vähän niin kuin kertomaan suunnitelmistaan laajemmalle yleisölle, niin tulee tutuksi. On se parempi pedata tälle. Mutta miltä susta tuntuu nyt? Sä oot perustaja, yksi niistä, niin onko sulla niinku pörssin mennessä niinku rimakauhua vai tosi matala kynnys vai miltä se nyt niinku tuntuu? Rimakauha ja rakkautta. Onhan tämä jännittävää, tosi hauskaa. Siis tämä on ollut tosi niinku hauska ja siisti projekti lähteä tekemään. On tämä ollut pitkään mielessä joo, me ollaan tosi innoissaan tästä. Ja nyt koetaan, että me ollaan myöskin rakennettu tämä siihen mittakaavaan, että ollaan siihen valmiita. Ja varmasti tuo analyytikon työ on jotain eväitä antanut ainakin siihen, miten sijoittajien kanssa kommunikoidaan. No, sä sanoit, että niin kun sykli on suotuisa, eli se on varmaan peruste sille, että miksi juuri nyt tai tässä niin lähitulevaisuudessa. Se ei ole peruste sille, että nyt listaudutaan, vaan me rakennetaan tätä pitkää juoksua. Listautuminen on yksi niin kuin työkalu siihen. Sykli on suotuisa, tarkoitan sillä sitä, että tänä vuonna meillä on aika kovat kasvuluvut. Se tietysti luo hyvää pohjaa tuleville vuosille tässä, mutta se että ei voi rakentaa strategiaa sen varaan, että olettaisiin, että tämmöinen niin kuin juhla, mikä nyt on käynnissä tavallaan markkinalla, että jatkuisi pidempään. Toki tuo listautumisaktiviteetti näyttää hurjan hyvältä. Ja se on kaiken kaikkiaan hyvä asia. Virtuaalitapahtumapuolella toki niin kuin koronakin on kiihdyttänyt siellä kasvua ja näin. Mutta se on hyvä havaita, että First North-listalle tulee kannattavasti kasvava yritys, että te olette tehnyt kyllä varmasti pohjatyötä, että sijoittaja, joka lähtee teihin, niin siellä on joku pohja olemassa. Nyt pitäisi vähän ainakin kertoa meidän katsojille teidän historiasta ja omistusrakenteesta. Mitä lyhyesti siitä voi sanoa tällä hetkellä? Historia on 12 vuotta sitten perustettu. Firma lähti liikkeelle ihan puhtaasti intohimosta ja rakkaudesta lajiin. Muutama vuosi siinä startuppina räpikoitiin ja mietittiin, että saisiko tästä jotainkin ansainnan rakennettua. Sitten syntyi tämä tilausanalyysi-liiketoimintamalli lähti syntymään ja sitä ajettiin voimalla ylös. Sitten laajennettiin toimintaa Flick-yrityskaupan myötä ja sitten on tullut nämä IR-ratkaisut. Tässä niin kuin tosi lyhyt versio. Perustajat omistajina, henkilöstöomistajina? Henkilöstöllä on yli 80% omistus. Henkilöstö ja hallitus ollaan niin kuin yli 90% omistustasolla. Miten se Taaleri, onko se siellä mukana edelleen? Kyllä, Taaleri on vielä omistajana, mutta meillä on erittäin laaja ja laaja henkilöstöomistuspohja. Ollut varmasti yksi menestystekijä meillä myöskin. Meillä on yli 50 henkilöstöomistajaa ja luonnollisesti tässä yhteydessä tarkoitus ottaa lisää henkilöstöomistajia, eli henkilöstöantiosana listautumista. Joo, mennään noihin yksityiskohtiin, mitä voi kertoa. Mä aion sulta kaivaa niitä, mutta kaikkea et voi kertoa tietenkään. Mutta
tämä teidän markkina ja business, teillä on 150 asiakasta, vahva markkina-asema, ja tämä ansaintalogiikka on siis komissioperusteinen niin kuin analyysi. Kyllä. Te olette sen niin kuin uraurtajia Suomessa. Onko Sanoisin, että me ollaan globaalisti uraurtajia. Niin, aivan. Mutta sinne on jotkut varmaan lähtenyt myös mukaan. Kai teillä kilpailuakin on. On. Tossa. Pankit on tulleet tähän markkinaan, kyllä. Ei, pelottaako kyllä. se yhtään? Ei, me ollaan itse asiassa pankkien analyysit tuotu meidän palveluun. Me nähdään, että jos meidän käyttäjillä on saatavilla myös intressianalyysin lisäksi muita analyysejä, niin me maksetaan rahaa siitä, että me saadaan meidän kilpailija-analyysit meidän palveluun. Ja vähän autetaan siinä meidän kilpailijaa, mutta meillä on tärkeämpää auttaa meidän sijoittajayhteisöä. Hyvässä sovussa pystyy tässä markkinassa elämään. Se kilpailussa voittamista tärkeämpää meille on se, että palvellaan meidän yhteisö hyvin. Nimenomaan, yhteisö on tärkeä. No mitä tästä listautumisesta voi sanoa? Tuleeko niin osakemyynti, Antti, myyt sä omia osakkeita, paljon niitä tulee, tuleeko teidän omistajaksi kaikki 64 000 yhteisön jäsentä? Kerro kaikki. Meidän lehdistötiedotteessa on tarkemmat tiedot, noin 6 miljoonan euron osakeanti, ei osakemyyntejä. Kohdennetaan, meillä ei tule instituutioantia, eli tässä on pelkkä yleisöanti. Ja yleisöantiin osallistuminen edellyttää free- tai premium-jäsenyyttä. Siinä ei ole sitten eroa, että kaikki jäsenet on samalla viivalla, mutta halutaan kohdentaa tämä nimenomaan tälle meidän yhteisölle. Että, usein listautujat haluaa vaan niin kuin sijoittajia saada. Me halutaan saada omistajia ja se tässä on taustalla, että minkä takia yhteisölle kohdennettu. Mutta te saatte jotain rahaa. Paljon, ja mihin te käytätte sen rahan? Muskeleiden kasvattamiseen, vai miten se meni? Tässä on uusille niin kuin tuotealueille ja markkina-alueille laajentuminen, meidän yhteisölle kehitettäviä uusia palveluita, mahdolliset yritysostot, tämmöisiä asioita, mitä me ollaan jo historiassa tehty, me ollaan näytetty, että me ollaan investoitu näihin ja saatu niistä hyviä tuloksia, niin sillä polulla jatketaan. Ei tule olemaan mitään isoa Big Bang hokkuspokkus juttua, vaan meidän tyyli kasvattaa on se, että me lähdetään tekemään jotain pienellä tavalla. Ja sitten kun me nähdään, että tämä toimii, niin sitten me kasvatetaan panostuksia ja sitten tarvittaessa niin kuin investoidaan isomminkin. Vaikka Flick-yritysosto. Me aloitettiin kevyellä yhteistyöllä heidän kanssa. Todettiin, että vitsi, tämä on hyvä jengi, tämä homma toimii. Oltiin pari vuotta tehty yhteistyötä. Niin sitten meillä oli kyvykkyys investoida isommin ja tehdä yritysosto. Tämä on tavallaan se meidän ajattelutapa, että miten me kasvatetaan. Meillä ei ole tavallaan kiire mihinkään tässä kasvaa. Kaksi lyhyttä kysymystä ennen mahdollisia yleisökysymyksiä. Joo, niitä kyllä riittää. Varmasti, joo. Mä en ole nähnyt sitä tiedotetta, mitä hajua. Tuleeko sinne jotain ankkuriomistajia tai tähän niin kuin, nyt on ollut muotia tämmöistä ei tule ankkurisijoittajia. Joo, ja sitten vielä yksi kysymys. Kuka teillä seuraa Inderesiä? Kyllä me käydään tarjoukset pyytämässä näiltä meidän pankkikilpailijoilta ehdottomasti. Okei. Ja sitten yleisökysymyksiä. Joo, tämä on kommenttien määrästä päätellä herättänyt aika paljonkin tunteita, enimmäkseen positiivisia tosin. Täällä on tämmöinen huoli esitetty, että tuleeko niin kuuma IPO, että jokainen merkkaaja saa vain yhden lapun. Niin, sillähän me ei voida mitään, että se jää nähtäviksi. Se on sijoittajien käsissä, se ei ole meidän käsissä. Se tuskin haittaa teitä ihan liikaa. Joo, sitten oli tämmöinenkin huoli täällä, että onko Suomi lopulta liian pieni Inderesin kasvulle? Erittäin hyvä kysymys. Meillähän on Ruotsissa pieni liiketoiminta. Sanoisin, että se on meidän filosofian mukaisesti pieni, mutta erinomainen liiketoiminta. Kartoitetaan kansainvälisiä markkinoita. Meillä ei ole mikään kiire kansainvälistyä. Meillä on aika paljon Suomessakin vielä tekemistä, kun huomioidaan tämä meidän laajentunut palvelutarjoama. Siinä on meillä on aika hyvin vielä Suomessakin tekemistä, mutta kyllä me sitä pidemmänkin aikavälin kasvupolkua ehdottomasti mietitään. Ja kyllä. Paljon sitä määrittää se, että niin onko Helsingin pörssissä 3-4 vuoden päästä niin 200, 300 vai 400 yhtiötä. Se vaikuttaa aika olennaisesti. Joo, vielä yhden kysymyksen voisin tältä heittää. Täällä on tämmöinen nimimerkki Populisti ehdottaa tämmöisen populistisen ehdotuksen, että ettekö voisi harkita niiden voittovarojen sijoittamista pörssiosakkeisiin, mitä ette tarvitse yhtiön kehittämiseen?
Hyvä kysymys. Tuossa esityksessä mä kävin läpi sen, että meidän business on tiedonkulku pörssiyhtiöiden ja sijoittajien välillä. Jos me lähdetään sijoitustoimintaan, niin silloin meidän pitäisi muuttaa meidän niin kuin perustoiminta-ajatusta ja toiminnan ydinajatusta. Eli vastaus on, että ei, jollei muuteta koko toimintalogiikkaa tavallaan. Se oli selvä vastaus. Kiitoksia haastattelusta ja Kiitos. onnea jatkoa. Kiitos. Tämä oli hauskaa.